Questo bene finale, cari tutti per il sotto terra, ja majoretti tuohon kaikki vahviten turkulaisen kärjessä viesti on tuo nyt Enni Harkko. Enni, tulee! Turun urheiluliitto tulee kärjessä, kolmannen osuuden Jenni Normonvoile ja minun urheiluliitto ja Lento. Yksi kertoo siitä, että viime vuoden mestari on rajalla. Ankkurit matkaa, Turun urheiluliitto tulee kärjessä. Maria Kaikkonen tuo viestiä Ylä-Lerviin ja Savonlinna Tanskalan kakkosijasta. Turku tämän erään nopein, Savonlinna Kakkonen Ylä-